Tämä on tällä hetkellä niin sanotussa Santamäen talossa Pispalaharjun päällä. Tämä on, on se talo, joka on tässä pyykkipuiston vieressä, niin kuin pyykkipuistosta itäänpäin. Tästä kun katsoo, niin näkyy koulu tuolla toisella, pu, puiston toisella puolella. Tota, tämä on se talo, jossa Lauri Viita runoilija Lauri Viita syntyi. Tämä osa talosta on valmistunut 1916 ja tämä on ollut se Santamäen Santamäen rakennuttama talo. Ja silloin kun tämä oli puoleksi rakenteilla vielä, niin tähän muutti siis Viidan perhe. Ja tota, tämä oli tämä keskikerros, missä me nyt ollaan, niin tämä oli sillä lailla viipalaittain. Eli just tässä kohtaa, missä mä nyt istun, niin oli seinä. Ja tuossa tota, puolella asuu joku toinen perhe, en tiedä tarkemmin vielä, kun en ole sanonut, että talonkirjoja vielä joku päivä saan. Ja tota, tällä puolella asuu sitten Viidan perhe, eli tämä oli semmoinen hyvin yksinkertainen asunto. Tässä oli yksi olohuone tai oleskeluhuone. Tuossa oli keittiö ja sitten oli kylmä eteenä ja ulkoovi meni tuonne sitten tuonne pihaan. Jos tosta ikkunasta katsoisi sisälle, niin näkyisi tuonne meidän vessaan. Ja jos katsoisi niinku aukaisis oven, niin näkyisi tälle, tälle, paikalle, missä me ollaan. Tässä on siis tuota pyykkipuisto tänne päin. Ja tästä ovesta kulki vi, viidan perhe sisään ja ulos. Eli he asuvat talon tässä päädyssä. Ja tuota, tässä pihalla näkyy myöskin punkkeri, tuota, hajotettu punkkeri, jonka Kalle Kivelä, joka on tuossa noin, hajotti sen punkkerin ja rakensi tänne lisää. Eli tätä taloa on laajennettu näillä hirsillä niin tästä tänne päin vielä niin kuin yhden asunnon verran. tässä sitä on eletty ja oltu ja toi uuni on hyvin, hyvin suurella todennäköisellä ollut silloin, ehkä ollut talon ensimmäinen uuni ja, ja tota, si silloin kun mä, me tultiin tähän, ennen kuin me tätä rempaamaankaan niin tota, tämän huoneen sänky oli tällä kohtaa, musta on tuohon vasemmalle, tuossa meidän telekkari on siinä kohdassa ja sitten kun katsoo miten tämä huone rakentuu, niin se on oikeastaan niinku niitä ainuita paikkoja, minkä kannattaa sänky tässä huoneessa laittaa. Eli mä oon päätellyt näin, että, tota, että viita on syntynyt ihan aika tarkasti, niin kuin tässä mustakattojen tuossa vasemmalla siinä sängyssä. Ja, ja tota, siinä kohtaa on meillä tosiaan telekkari, eli mä, mä voin sanoa itsestäni nykyään, että mä oon melkoinen viita, Lauri Viita-asiantuntija, koska mä joka päivä lähes tuijotan sitä kohtaa, missä hän on syntynyt. Jos ajattelee Lauri Viitaa, niin totta kai se on runoilijana ollut mulle tärkeä, Tota, jo ihan nuoresta pojasta lähtöisin, koska tota, mä rupesin tekemään itse biisejä ää, jo 70-luvulla, semmoisena nuorena mopopoikana. Ja tota, siihen kuuluu tietysti, aluksi piti tehdä tietysti englanninkielisiä biisejä ja sitten piti ruveta tekemään suomenkielisiä biisejä. Ja, ja sitten olennainen asia oli se, että kokeilisi häveltää myöskin muiden tekstejä. Ja tuota, mä muistan, että mä oon kyllä silloin säveltänyt jotakin Koskenniemeä, mutta myöskin Lauri Viitaa. Eli, eli tuota Viita, joka on hirveän suosittu runoilija säveltäjille. Että, sanotaan, että Eeva Kontu, joka tällä hetkellä säveltää tuonne Työväen teatteriin Viita 1949 musiikkinäytelmää, niin, niin tuota, hän on mun laskujen mukaan 17 säveltäjä, joka säveltää Lauri Viitaa. Ja tota, itseäni mä en laske, koska ne 70-luvun sävellysyritykset, niin menkö ne niin kuin työharjoittelun piikkiin. Tota, silloin 2008 tai, tai vuosi pari ennen sitä, me, tota, kun mä hokasin, että tämä talo oli niin kuin myynnissä, ja, ja tota, mä ajattelin, että toi olisi upea paikka asua ja toi olisi upea paikka niin kuin elää ja olla. Ja että me halutaan haluttaisiin remonteerata tästä niin kuin asunto itsellemme, niin se oli aika lailla semmoinen päätös, että aika hazardi. Et mulla on semmoinen kaveri, kaveri, joka on hyvä rakentaja, joka tähän tuli myöhemmin sitten rakentamaan. Mä kysyin häneltä, että miten se, että käydään tjekkaassa tuo talo, että, että kannattaako. Ja me tsekattiin tämä talo ja katsottiin, missä kunnossa tämä on. Ja sitten ystäväni Olli sanoi mulle, että Älä ostaa. <laughs> siitä pari viikkoa niin mä olin ostanut tämän. Ja tuota, ja jo, jokin tässä talossa niin kuin viehätti, vaikka me todellakin tehtiin aika iso remontti, remontti tässä sitten. Mutta me haluttiin kuitenkin jättää tänne semmoisia asioita, jotka niin kuin kuuluu tietysti vanhaan taloon. Josta yksi on tietysti nämä pönttöuunit ja, ja tämmöiset. Ja jollakin jännällä tavalla myöhemmin sitten... Äh, Viita on jotenkin ruvennut kietoutumaan meidän perheen elämään, että se on varmaan ehkä tämä talo, mutta myöskin sehän oli niin voimakas hahmo, joka siis elää vieläkin niin kuin ihmisten mielessä Tampereella ja Suomessa, että, että tietyllä tavalla riskaapelia oli myöskin muuttaa tähän taloon, koska tota, ihan oikeasti se on ruvennut kietoutumaan meidän elämään. Meille tulee... Tosi, tosi paljon puhumaan Lauri Viidasta. Me, me saadaan jopa kirjeitä, sähköposteja ja tämmöistä. Ja, tämmösi, ja tota, pari vuotta sitten mä rupesin kirjoittamaan Lauri Viidasta näytelmää. Ja, ja, tota, se oli tosi mielenkiintoista. Näytelmän nimeksi tuli Lauri Viita 1949. Ja se kertoo Viidan elämästä vuonna 1949. Ja mulla on mielenkiintoista matskua. Mä oon saanut runoilijan pojalta, Seppo Vihdalta, Laurin kirjeitä armeijajalta ja sotaajalta talvisodasta ja jatkosodasta. Mä oon käyttänyt niitä materiaalina ja, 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 tota, ja sitten mä olen myöskin tehnyt semmoisen tempun, että mä herätin Kukunorin ja Kalaharin henkiin ja mä oon ikään kuin tietyllä tavalla vähän niin kuin jatkanut sit heidän elämäänsä. Ja he esiintyy siinä näytelmässä. Ja tota, vaimoni Sirkku Peltola ohjaa sen. Ää, nyt eletään vuotta 2016, nyt on kevät. Ja tuota, harjoitukset on meneillään ja, ja ne päättyy ensi lokakuussa, jolloin on ensi ilta sitten näytelemästä viita Se niin oman erikoisen kulmansa tähän teokseen tekee se, että me nyt sattumoisin siinä Lauri Viidan syntymäkodissa asutaan. Meiltä on kysytty sitä, että onko siellä jotain erityistä Lauri Viidan henkeä siinä talossa. Siitä mä en tiedä, että kyllä siinä on niin monta sukupolvea ja monenlaisia ihmisiä asunut, että kyllä siellä... Hyvin monenlaiset ja ristiriitaiset henget elää, mutta niinhän se oli Lauri Viidankin henki, hyvin monen, monenlainen ja ristiriitainen, että jos se on sitä, niin, niin, niin sitten. Mutta, mutta tietysti sitä, sitä maisemaa ja sen, sen paikan ainutlaatuisuutta tulee ajatelleeksi monesti, että se ei tunnu erikoiselta se ajatus, että, että se Pispala jätti niin voimakkaan jäljen Lauri Viidan sekä teoksiin että että, että kaikesta päätellen myös elämään. Ja maisema ehkä se, se merkittävä asia, jota, jota jollakin lailla ehkä tässä vaiheessa nyt tätä työtä katsoo aina välillä kuvitellen katseensa Lauri Viiran katseeksi. tuossa näytelmässä kohtauksia, jossa, jossa 14-vuotiaat pojat on saunasaaressa retkellä. se, se ajatus siitä, siitä tietynlaista idyllistä ja omaehtoisuudesta ja vapaudesta ja, sen luonnon kokemisesta, mikä, on myös ollut Lauri Viidalle hyvin tärkeä. Lauri viitähän tarjosi Eino Salmelaiselle näytelmäänsä nimeltä Lindströmin pihvi, ja, tota, ja se, sitä ei kyllä koskaan tehty, tehty että hänellä oli tämmöinen synopsisversio siitä olemassa, ja, ja tota, me tehdään se tässä, <laughs> tässä meidän esityksessä, tämä Lindströmin pihvi synopsiksen perusteella tämmöinen pieni näytelmä näytelmässä, joka on kyllä hyvin erikoinen, että en, en sinänsä ihmettele, että sitä ei koskaan toteutusvaiheeseen saatu, mutta tota, ihan tällainenkin kytky on ihan tähän tilaan, missä nyt tehdään tämä, joka ei ole mitenkään erityisen tunnettu varmasti Lauri Viidankaan tuntijoille tämä tämmöinen näytelmäajatus. Ja, ja, ja kyllähän Leevi, entäs nyt Leevikin, oli alun perin siis näytelmä, käsikirjoitus, josta sitten myöhemmin hän muotoili romaanin. Että kyllä hänellä, jos lähdetään ihan tästä ajatuksesta, niin, niin tota, myös Viidalla on ollut jonkinlainen tämmöinen Ehkä joku halu tehdä teatteria, kirjoittaa teatterille, ja kyllähän hänen teoksissaan semmoinen myös on luettavissa, jos ajattelee Moreninkin ihan dialogia. Ja, ja, ja ehkä keskeisimpänä kyky nähdä ihminen niin kuin monimuotoisesti ja monitasoisesti. Et siinäkin mielessä kyllä hänestä varmaan olisi siihenkin ollut, jos olisi ollut jotenkin sen kaltaiset olosuhteet, että, siihen, siitä olisi, siihen olisi päässyt tutustumaan. on ihana lasten